Noniin. Viimeiset sanat. No niin, miltä tuntuu? Mä en tiedä. Mulla on pieni jännitys. Vatsan pohjalla. Kato tonne. Mä oon oikeesti menoss tonne ja mä aion hypätä tuolta. Am I insane or what? Mama, I love you. Daddy, I love you more. Repas, mä tykkään susta ehkä. Jos mä kuolen, te saatte kaikki mun omaisuuden ja velat. I love you. Shit. Nyt mä oon tätä puhunut niin moneen kertaan ääneen, että mun on pakko tehdä tää, koska I can't be a chicken. I'm a Kurdish. Mä oon sissi. Mun tarvii tehdä tää. Mä en voi rapaista meidän geenejä. Nyt mä menoon. Oh my god. Mä menoon nyt. Mä menoon, okei. I'll do this. Joo, vittu oikein. Uskomaton fiilis. Ihan älytöntä. Mä en tajua mitään. Siis ne oli vaan